tulee jätkä nuorella kangasalla urheiluautolla tanssi Tammikangasalla urheiluautolla Volvo 240. Erittäin menestynyt kuljettaja. Ainakin oli töissä Tampereen Volvoalla asentajana. Ja yksi kartturi tällä nuorella toi Volvo, että se on siitä hyvä, että se vähän menee kivikkoon sillä ylitti, niin se nyt niin pienestä mitään piittaa, että sillä voi syöttää. Ja tää nuorella vauhti muun muassa, tuo auto on helppo tunnistaa, no se nyt jos katsoo esimerkiksi. Todellakin, jos siellä on erikoiskokeen ajoissa, on joku 15 autoa, muutamassa 20 autoa, kun katsoo. Jos katsotte ja kun katsotte, kiinnittäkää siihen vauhtiin huomaa, että se on ihan käsittämätöntä, että mitenkään mies voi tuommoista vauhtia mennä. Tämä nuorella kuin moni muukin. Auto on 240 Volvo F-Cupin mestaruus. Kaksi kertaa tavoitteen puolitoista. Ajetaan taas sitten vaan kurvaillaan. Katsotaan miten lähtee yhteisöön kumppanin. Edvaron pinnatus, eli kulmorallirenkaa, torvinen kumikoreema, JT ja asennus. Sinä on saatu treema Moisio, Aatumaila Moikonen, rengasreisin, riilmasinerit, kirjapanon palvelu. Saman autokaan Kaivinen, Saukkola, Neikko. Kun numerolla kaksi, erittäin menestynyt Savolinen Väpaimia, nurheiluautolat, Juha Kivimäki, Ylöjärven nurheiluautolat, Toyota Corolla GT. Tavoitteet reitti läpi maaliin. Yhteistyökumppanit, niin kuin näkyy, Gant, LV Kallio, Putzer, LV Myynti.com, Tiivel Motor ja Mislään. Ja todellakin erittäin pitkän linjan kilpailija pari ja sitten Nevä teki Talantossa joitain vuotta ja sitten oli poissa, mutta nyt sitten pari-kolme vuotta sen jälkeen taas. Ja tässä on sitten toinen vehe kanssa, mikä menee ihan käsittämättömästi tuolla erikoiskokeilla, että vaikka ne on niin sanottuja pimeitä erikoiskokeilta, niin kyllä ne menee. Eikä ne lopu tähän nimittäin monivuotinen, myöskin mestari numerolla kolme, Jere Rekola. Lahden urheilua, Tero Jäntti, Lahden urheiluautolla, että Mercedes-Benz 300 D. Auto, kaksi Aasia sisään, muutama poni, jotka on laitumella. Saavutuksia peruskoulu 10 vuotta, Jerellä kolme mummilimpparia, joutuu 5 minuuttiin. Nämä on näitä. Tavoitteen päästä edes kerran, kalsarit puhtana koti on paikallisesta, juu. Yhteistyökumppanit, Louhintanikkari, Tiedekala Oy, Porsi, Tiasto, Vianor, tilitoimisto, Vinkainen, Konjattu, Lampola, Powerbyte, Pate Racing. Ja huolto on lyönyt Matti Nykäsen kanssa 100 päivän raittiuslupausvedon. Sillai kai. Ja kun sanon, että tää on aika tasasta tää kilpailijakaarti täällä pitkinkin kisaa, niin myöskin oppa muuten Salamisella komia auto, ei oo ollut rahaa ostaa ilmokkeita. Pirelli näkyy ollut siihen, no se on sanonut varmaan renkaat sieltä, mutta tämmösen puhtaan ralliauto, niin näitä näkee harvoin, sit se on eilen tullut maalarilta. Monta kertaa palkittua kärjessä. Tero Salminen, Lope urhoautoa, Pasi Törmäri, Ihmeen urhoautoa, Volvo 240, saavutukset, Vetomies 2014. Yhteistyökumppanit, Netbadon Solutions ja Pirelli. Ja jos oikein muistan, niin Salmisella on ainakin ollut karavaanareiden tunnusmerkki tuolla keulassa. Ja me olemme näitä karavaanareita sitten tämän Salmisen kanssa. Ne ei ole kyllä karavanialueella koskaan nähty, mutta näissä autokisoissa kyllä useastikin. Numerolla 5, Joonas Kolehmainen, Tatu Kosunen ja Toyota Starleton auto ja yhteistyökumppaneina Suomen Epox Latvia Oy ja Pietu. Nämä Starletit oli varsinkin silloin, kun ne tuli, niin ne oli niin kuin aivan huimia vehkeitä. Niin kuin vieläkin muun muassa sitten tuo peräylitys on niin lyhyt, niin se pyöri niin kuin melkein paikallaan aina sitten ympäri. Että erittäin notkea, niin kuin tässäkin, niin erittäin notkea auto käsitellä. Numerolla 6, Mika Krovi, Haminan urheiluauto, ja Pasi Kurko, Haminan urheiluauto, ja auto Toyota Starlet.
Saavutuksia Kaakkoraali 2014 voitto, F-Cup 2014 sarjan 10. Vetomies 2014 kakkosia, eli vetomies on ollut yleensä Nestöyrallin mukana ajettu, äppäläisille tarkoitettu kilpailu. Ja aikanaan puhuttiin kuljettajasta, että se on oikein vetomies, joka on kaksivetosella ajo veti oikein hyvin, ja sitten ne otti sitten tämän kilpailun nimeksi, vetomies. Ja tavoitteena maaliin ehjä yhteistyökumppanit, autokonehuolto Groovi, katsastus Kinnunen, moottori Soundesta vastuussa, Speed Factory. Ja sitten mennään tähän välikoppaeskorttiin. No niin, täällä on nyt sitten noin takavalot suojattu tuommoisella pellillä. Joo. Että jos menee sillä niin kuin pikkusen melkein hipuen, niin toi valo ja lasi pysyy ehjänä, kun se on toi suojapelti, niin voi vetää sitten sillä oikein kunnolla. Petri Viervuori, Orimattila urheiluautoilijat, Jarna Mannettie, Orimattila urheiluautoilijat, Auton for Escort RS 2000, eli tämä legendaarinen RS. Saavutuksia viime vuonna sarjassa 11, tavoitteet maaliin autoehjänä. Yhteistyökumppan, Klaunien Autocenter, Trailer-keskus, kuljetus Mannettie, Heidänen Transport, syöräntäpalvelut, T. Tuominen, Mikko Solkio, Peltosen kuljetus ja Salon korjaamo. Onpa komia Bayerissa motorin verkke. Eikä kauheasti ilmokkeita siinäkään, mutta ei se mitään. 8 numerolla Eeri Pietarinen, Uudenmaan autourheilijat, ja Hannu Pietarinen, Uudenmaan autourheilijat, BMW M3. Eli tämä M3 on näitä riipeimmäksi rakennettuja pemareita. Ihan jo niinku tehtaalta lähtien. Ja onhan tuo aika hyökkäävän näköinen laite. Ja todellakin, jos joku nyt sitten innostuu, että tuonne maastoon katsomaan, niin tuolla parkkipaikan reunassa on semmoinen valkoinen Skoda-auto, niin sieltä saa sitten lunastaa tämän rannekkeen kahdelle ja reittikarta-aikataulu ja JNE. Kun numerolla 9 Petteri Salminen, Riihimäen urheiluautoja, Anssi Janttonen, Riihimäen urheiluautoja, Toyota Starlet. Yhteistyökumppanina Suomen lopuksi Lattia Toy, Lantaa Oxline Oy, Turen Kihulap Autohuolto Oy, Riihimäki Teknos Oy, Autokappias Hannu Kivistö Oy, Turenki Hämeen Traktorihuolto Oy, Hämeenlinna, Penekson Oy, Turenki Kantarengas Oy, Turenki ja Isäjoen konehallityökalut Vantaari tuo IKH. Ja ylläri Isojoen konehallihan ei ole Isojoella Pohjanmaalla, vaan se on Kauhajoella. Se on aivan sama kuin tämä autojen virittäjä. Entinen Toijalan autosähköhän on Valkeakoskella. Harisen firma. Numerolla 10 Harri Mieskolainen, Pieksämen urheiluautoille, Aki Maaranen, Mikkelin urheiluautoille, BVM 3 yhteistyökumppani ORVDin, kuljetusliike Wikström, Otavan metalli, rakennuspelityö Oy, Savamet Oy ja Hydrauliikkakeskus. Mikäs elukka tuo nyt tuossa Welding Downhill alapuolella? Kenguru jänis vai mikään, mutta vauhtia näkyy olevan kovasti. Oli sitä pupujussi tai ei. Numero 11, ykkösohjaaja Juha Rytkönen, Suonenjoen urheiluautoille, kakkosohjaaja Joni Kovanen, Pieksämen urheiluautoille, autoon Opel Astra. Ja saavutuksia toivottavasti parhaat on edessä päin. Yhteistyökumppanit Konekuljetus Oy, Rautalammin Auto Oy, Speed Factory, Sisä-Suomen Kattokeskus Oy, Rautalammin Kone ja Hämärä Joppari. Ja tuolla on justiin sponssina se raskas konehuolto J.P. Rajala, mistä mä aikaisemmin sanoin, että kun olisi pari auto lähtenyt tuolla Ravirinalle, että olisi ollut enemmän kuin jokkistaus, että Rajala on
systeemissä mukana aika muuten komeen näköinen tämä auto numero 12. Ykkösohjaaja Janne Eronen, Hirven Salmen autourheilija ja kakkosohjaaja Toni Himanen, Juvan urheiluautoilla, ei Jurva vaan Juvan, ne on aika kaukana toisista. Auto BMW M3, eli edelleenkin tämä riipeämmäksi tehtaalla jo rakennettu laite. Saavutukset viime syksynä Heinolan F-Cupissa yleiskilpailun kakkonen. Tavoitteena yleiskilpailu viidennen nopeimman joukkoon. Yhteistyökumppanit RTE Motorsport, Varkauden Louita, TT-ilmastointi, Digitoni ja Laatukaivu. Tässähän on nyt sarjan promoottori vaihtunut, eli Lotta Mertsarmi on ottanut tämän sarjan hoitoonsa. Ja hyvinhän tämä näyttää olevan lähtenä liikenteeseen, ei siinä mistä, mutta vaan ajaa Poranen, Porasen Heikki ja Tarkkalampena tämän perusti silloin 90-luvun alussa. Ja sitten siinä oli Mikkola ja muutama siellä välissä, ja nyt sitten heillä kun pitkän linjan kuljettaja. Numero 13 Mikko Kortessu on Nokian urheiluautoilla ja Jesse Salmi. Honkajien moottorikerho kautta urheiluautoilijat. Auto on Ford Escort ja taas on peitetty tuollaisella kumilipalla toi takavalon reunat tuolta. Eli välikoppa Escortti, saavutukset ryttyjä ja pyttyjä tasaiseen. No se on kyllä Kortessua kohdalla pitää paikkansa justiin. Tavoitteena voittoja. Mä oon muutama niin tätä vetoja. Ja siis on muuten tosi hyviä tyyppiä. Hämäläisiä pätkällä, niin kyllä menee. Ja seuraavana autona numerolla 14 Orimattila urheiluautoilla Jari Huuhka ja Joni Tähtinen on kakkosohjaaja Mäntyharjun moottorikerho. Auto BMW M3 ryhmä F, 290 hevosvoimaa. Tavoitteen maaliin pääsy ja yhteistyökumppanit asennuspalvelu Huuhka. Ja on ihan komeen näköinen laite. Numerolla 15 Sami Gröntal, Nurmijärvi urhoautoat ja Juha Boston, Hyvinkään urhoautoat, BMW 320i on auto ja yhteistyökumppanit Pekasan Oy, A1 Red ja Nordbear. Ja jos oikein muistan, niin muutama vuosi sitten kun lautat oli jäissä, niin jos mä nyt oikein muistan, niin se oli tämä Gröntal, mikä helikopterilla tuotiin Kangasniemelle sitten ja sehän näkyy sitten jopa TV-ohjelmassa. Kopterikyytillä sitten autourheilumies, kopterijärjestäjä oli siinä mukana ja näin mister pääsi sitten kisaan mukaan. 17 Mika Mölly, Lauri Mattila urheiluautoja, Riku Nikkinen istuu vieressä, Mäntsälä moottorikerho, auto Corolla GT ja saavutukset. F4-vedomestaruus 2012-13. Tavoitteena onnistunut testi, yhteistyökumppanit Japan Motors Oy. Aikanaan eräs harjoittaja. Numero 18, ykköskuljettaja Jarno Grönholm, Poppo Team, kakkoskuljettaja Juha-Pekka Jauhian, Hyvinkään urheiluautoilijat, auto Opel Astra 2.0, eli 2000 kuutioinen. Tavoitteet täysillä vedetään ja koetetaan vielä pysyä tielläkin. Yhteistyökumppanit Tank Tools, Nilt 1 Aalto, kone- ja kuljetus Maxi, Finsoppa, Järpek Finland Oy ja Pirelli Ralli Renkaat. Ja sitten yksi sympaattisimpia kuskeja F-stä. Olli Lavikainen, Espoo Motorsport Club ja Mikael Lagerström, Länsimäärä urheiluautoa ja auto Volvo 200. 40 yhteisökumppanit, NLP Yhtymä Oy, maasiisto T. Nieminen, IX Media, Uudenmaan pojat, tutkimus, Michelin, Teräskaara Oy, Hannus Rally Team, Kansiset, Laakkonen, Rappe ja muuta mainittavaa. Ei, Lavikaisellahan meni joku vuosi sitten, niin aika lailla koppa kaikki uusiin puihin ja siihen tuli kansanliike. Jokainen voi sanoa, että moni halusi osallistua, kustannuksia sai nimensä sitten siihen autoon.
korin, joka siihen lavikaiselle vähän niin kuin kansan karttuunsa käsi hommas auton kuntoon. 20 numerolla Mikko Kilpilä Lappeenrannan tiimi ja Marko Lyynen sama seura Auto for Escort RS2000 ryhmä S. Toi on oikein hienosti tuommoinen RS-logo tossa. Ja myöskin peitettynä tuolla noin takavaloreunat, että pysyy ehjänä. Yhteistyökumppani MMK Kuljetus Oy ja Kuljetuskilpiä Oy. Numerolla 21 Tommi Huhtala, Vitikan urheiluautoilija, ja Jani Koskinen, Vitikan urheiluautoilija, Ford Escort RS2000. Numero 22, Mauri Kaljunen, Imatran urheiluautolat ja Jukka Paajanen, Imatran urheiluautolat. Auto on Volkswagen Golf GTI 16V, 2-litrainen kone. Syksyllä täältä yleiskilpailun 10. sija ja luokan 2-3. sija. Tavoitteena maalin ja pisteille. Yhteistyökumppanit Gramo, Kaako Pultti, Karel, Koutan, Koettajapalvelu, PP, Beton Lattia, joka on lasuipalvelu, rakennuspalvelu ja Speed Factory. Ryhmä F, 1800 kuutiosenttimetriä, 210 hevosvoimaa, 10 000 euroa. Saavutukset 2012 F-Cupin 2 B-junnuissa. Ja tavoitteet ehjällä autolla maaliin, yhteistyökumppanit EV Pinta, Lahden autolasikeskus, Hyvinkään pintakäsittely ja SP Automaali. Kun katsoo Honda noita sivuja, niin joskus on vähän johki hilippas. Aurinko paistaa tuohon tollaan, niin peilaa sitten. Ei ole ihan mennyt liki, vaan on vähän osunut. Numero 24, Tuomo Virman, Orimattila urheiluautolat, Esa Vanhala, Orimattila urheiluautolat, Auto for Escort RS2000 ja jälleen takavilkut, takavalo peitetty, suojattu. Tavoitteena ja kilpailu. Yhteistyökumppanit Honka, Ponce, Tume, Mepu, Vianor, Kaivinuitti, Välinholm, R. Niittynen, Niinikosken kaivin, Rajala, Kaivolan, Perinnettila, Maatalous, Pirkka, Ketolan metalli, Esate, Konepää, Meiseri ja Konehuolto, Aulinen. Onpa aika komiaksi laitettu laite. Numero 25, Christian Sjölund, Autoliitto Myrskylä, Jari Ogerberg, Autoliitto Myrskylä. Auto on Toyota Corolla GT, tehoa 100 heppaa reilusti, vääntää kuin akku porassa, kierroksia kuin betonimyllyssä. On joskus voitettukin, nämä on ärsyttäviä jonkun. Ja tavoitteena ehjänä maaliin top 15, yhteistyökumppanin Top Building, Naulankanta, Killen autokorjaamo ja VTP Koatti. On erikoisen näköinen laite. Tää näk, no, värjättä ja komea toi spoileri vielä tuo takana. Ja sitten aika lailla pitkä linja menestynyt kuljettaja numero 26, Andres Anttila, Anjelankosken urheiluautot, Mikko Kautta, Tervakosken urheiluautot ja auto on Corolla GT. Saavutuksia edellisessä rallissa, eli Raisio 7.6.2014, käsi poikki ja puoli vuotta sairas lomaa, tavoitteen pikkuluokassa 5 joukkoon.
Yhteistyökumppanit Suomen epoksilattiat, Parkanon autovaraus, pakoputkihuolto A. Anttila Ky. Toivotaan, että tänään pysyy ladulle ja ranteet ehjänä. Semmoinen sanonta kuin aleni ranteet, jos olette katsonut sitä Tegnavi-ohjelmaa, missä se aleni sen tervan, mikä tää tervan kanssa kiertää, niin ihmetteli Tervanhoa kerran se ajamista, niin aleni vaan totesi, että ne on nää ranteet. Aleni itse tietää, että alenin ranteet on legenda ja käsite, ja näinhän se on. 27. pitkälinjan kuljettaja Marko Makiainen, Lammin urheiluautojat, Petri Kolehmainen, Lammin urheiluautojat, istuu vieressä. Auto Volvo 240, ryhmä F, niin kuin näin tässä näin, ja 250 heppaa. Tavoitteena ehjä kisa ja automaali. Yhteistyökumppani, rakennusliike Pemasa Oy, hakeyhtymä Kankaanmäki, Tuuloksen Kapakanmäki ja Viikin vauhtipuisto. Kankaanmäki, kun ajo monta kertaa hyvin menestyksekkäästi ja kerran jossain kisa sitten vähän ihmetellä, että on Kankaanmäki mukana. Se on hakettamassa, ei se kerkiä ajapa. Näinhän se tietysti on, että työ menee monta kertaa harrastuksen edellä. 28. Sami Sundell, Espoo Motorsport Club. Kakkosohjaaja Juha Kunttu, Espoo Motorsport Club. Ja Honda Civic Type R, eli tää mut tuli markkinoille, niin tehtäällä kanssa valmiiksi tehty lähes valmis kilpa-auto R:n Honda. Yhteistyökumppani maanrakennus Sillanpää, ympäristörakennus VTV Suominen. Ja Sami Sundell myöskin pitkän linjan kuljettaja. Myöskin radalla, ei pelkästään rallissa. Pasi Valkonen on ykkösohjaaja, Lahden urheiluautolajat, kakkosohjaaja Jani Kopra, Lahden urheiluautolajat, auto on Toyota Starlet, ryhmä F, tehoa on riittävästi, ei kai siinä sitten muuta. No tää on kyllä sanotaan, että yksi niitä harvoja autoja, niitä ei montaa ole, mitä tässä kulutuskeikka on tehnyt, että tehoja on riittävästi. Yleensä niitä on aina ollut liian vähän, on niitä ollut ihan kuka paljon tahansa. Mutta ei se mitään, silloin tietysti hieno ajaa joku F-kuskissa nopeammarista, että oli niin hirveästi teho, että se oli vaikea ajaa, että ei osannut painaa niin varaisesti kaasua ollenkaan, että joutui opettelemaan siihen. Että tämä ei ole niin yksioikoista. Sanotaan, että vihreä väri rauhoittaa hulluja ja mä oon aina kyllä tykännyt tuosta vihreästä autosta. Numero 30 Veli-Pekka Huuska Lempäälän urheiluautoilla, kakkosohjaaja Rami Ihantolla Lempäälän urheiluautoilla. Auto on Volvo 240, ryhmä F ja 240 hevosvoimaa. Satunnaisia sijoituksia vuodesta 1991 alkaen on saavutuksia tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppanit Pölytukku Hyvämaa Oy, kuljetus VT Huuska ja oma rahapussi. Numero 31. Ykkösohjaaja Sami Koivusaari, Lahden urheiluautoilijat. Kakkosohjaaja Toni Salo, Lahden urheiluautoilijat. Auto Toyota Corolla GT. Ei mainittavia saavutuksia. Tavoitteena maali ja ehjä suoritus. Kaksi.
kuljettaja Pentti Pena Kopalainen, Hämeenkyrön urheiluautoille kartanlukija Teemu Aho, Hämeenkyrön urheiluautoille ja Taltafor Escort RS2000. Tavoitteena tärkeintä ei ole voitto, päivä poissa kotoa riittää. Hyvä jätkätö. Täällä varmaan ei ole vaimot täällä reisulla mukana. Ei. Oh. Voin sanoa, että kun on myyntiedustaja ajanut yli 4 miljoonaa kilometriä, niin on ollut ihan riittävästi päiviä pois kotoa. Tämä onkin harrastus. Aiku on hieno laite, kuulkaa, kattokaa, musta salama. Volvo Teams 5. 33. Marko Äkkinen, Mikkeli urheiluautoja, Tari Peuha, Mikkelin urheiluautoja, Volvo 240. Yhteistyökumppanit Debor Mikkeli, Kotileimo Siiskonen, Benevos Oy, Pitkäjärven autoosat, Makarankone, Totavan Metalli, Hydraulikkakeskus, Ovetkat Oy, Gasport, Ari Mulli, Topstone, RTS Motorsport, Automaalamo Tuomo Hakiainen, kuljetusi Saattalainen ja J. Suontakanen. Noin tepuolin värit tossa, joo, aivan. Siinä on ollut kyllä ihan teippari kohdallaan. 34. Tomi Konttuluumeen urheiluautot, Hannu Sarvo, Uudenmaan autourheilijat ja autona Volkswagen Golf GTI. Ja saavutuksia 2014 F-Cup voitto A-junioreissa. Siinä on kuulkaa golfi saanut kyytiä. Numero 35. Kuljettaja Jarno Oksanen, Autoliitto Kangasniemi, kartanlukija Tanja Pajunen, Autoliitto Kangasniemi, auto Toyota Corolla GTF. Noin 200 hevosvoimaa. Yhteistyökumppanit kuljetus M. Hartikainen, kuljetus Marko Marttinen, metsäkonetyö Oksanen Ky, veljekset Reinikainen Oy ja puuasiamies Oy. Oikeastaan aika komea teippaus on myöskin tässä Toyotan sivussa. Andres Öberg, Rupakari, Räsebors, Yngdynforenings Autoklub ja Jimi Rajalin, Two Team. Tuota Corolla FXAE92. Tavoitteena ehjänä tasainen ajo. Maalinkin olisi kiva päästä. Yhteistyökumppanit vaikka Food Karjaan kalastus. Ja mukavaa autourheilupäivää kaikille kansakilpailijoille. Yleisölle toivoo Anders Öberg ja Jimi Rajalin. Mikko Lehti, Two Team, Simo Vasenius, Two Team, Opel Astra GSI. Tavoitteena maali, yhteisökumppanin, Auto Vasenius Oy, LTR Racing, Tomppa, kuljetus Kupari. Tää Two Teamhan on Numipusulasta, siellä oli tämmönen porukka, mikä torstaisin kokoontui autourheiluihmisiä, jolloin heille muotoutui torstai-tiimi ja lyhennys Two Team, joka he käyttävät, ja siellähän on muun muassa Arto Juolahti, erittäinkin menestynyt Two Teamin kuljettaja. Ja toivottavasti myöskin Lehti ja Vasenius ovat siinä samassa sarjassa.
38, Markus Laakso, Heinola Urheiluautoja, tai Jukka Virtanen, Heinola Urheiluautoja, auto BMW A3. Tavoitteena maali, yhteistyökumppanit, anteeksi, maalariippu, tyyliväri, sähkömake, Vianor Heinola, sähkösideeni, LSK, kylmäasennus Matti Akkarainen, rakennustoiminto Valve Oy, Nikke ja Milla. Kyllä, kelpaa mennä niin sanotusti omaa kisaa tämmöisellä komealla Bayerissa motorin värkkä BMW-autolla. Ei paha. Oho, sitten oikein peltiaivulla tulostettu tämmönen kuuluttajatieto lomake numero 39, ykkösohjaaja Antti Hakulinen, seura Rantasalmen urheilualta, mikä 24 ammatti logistiikkatyöntekijä, kakkosohjaaja Ari Kuisma, seura Valkeakosken Toijalan seudun urheilualtolle, ikä keski-ikäinen. Ammattimyynti edustaa Asnon kollega. Auton Renault Clio ja yleinen luokka 2. Ja yhteistyökumppanit. Vilpola, Rantasalmen Lehti, Rantasalmen Rakentat, Rantasalmen Sel, Rantasalmen Maanrakennus, Urakoiti Huppunen, kuljetusliike Lasa, Pesujuvalla.fi, Kuus Hukkala, TT Speed, Parturi Kampaamo Titaani, Kaivikone Kyö, Rauno Hakulinen, AD Rantahuolta, Valvolain, kuljetus Nuppanen, Lähi-Tapiola, Savo Karjala, Leppiks, Korin Kukka ja Pitopalvelu, Tuija Kärkkänen, Rantasalmen Urheiluautoilla, Voikoski, Expert Riihimäki, ja saavutukset vaihtelevan menestystä rallissa sekä rallisprintistä. Ja tämmönen kuulkaa on helppo lukea, ei tarvitse arvata, että mitä tuossa on kirjoitettu. Tai jokainhan tietysti omalla käsialallaan, että kirjoittaa, sehän on. Eikö meinaa tossu pitää, että pääsee? Onko sitten vähän käynyt liukkahaksi, että on ollut varmaan naisten pitkien piikkien mukaan, pitkä piikit vielä on, mutta nastojen mukana niin jotain jäätä. Se on helppoa näillä kädellä, ja mä olisin todellakin aamulla saada täältä Heinolassa niin yläparkkipailla kaksi autoa tai kahden auton perään, kun luisti eikä tossu pitänyt. Eli numerolla 40 Jani Heino Lohja urheiluautolla ja Mika Kilpeläinen Lohja urheiluautolla tai Toyota Starlet. Ja sitten kun on tullut pikkuhiljaa muotiin nämä mattapintaiset autot, niin tähän on Mersua ja montaa muuta vehettä oikein näitä, niin tällä mattapinnalla maalattu alun alkaen tässä semmoinen numero 41. Miikka Lahtinen, Joutsan seudun urheiluautoilijat ja Pasi Sormunen, Joutsan seudun urheiluautoilijat. Auto City Pizza, GTI. Yhteistyökumppani Autotyö Lahtinen, ITS Motorsport AD, huoltokorjaamo Joutsa, kuljetus Ilmonen ja Suomi Espanjan seura. No eihän silloin voi ajakkaa muuta kuin espanjalaisessa valmisteisella autolla. Pitäisiköhän sähän Suomi-Amerikka-seura sponssiksi ja lähtee ajaa. Jarkko Sihvo, European Speed and Rally Club, Mika Makkonen, Nokian urheiluautojat, Autotoyota Starlet, tavoitteena maaliin päässyt. Ja yhteistyökumppani Jokilaakson autohuolto Oy. Periaatteessa tässäkin autossa on kyllä sitä jotain. 43 Jarno Junnila, Rantasalmen urheiluautolla ja kakkosena on Markku Reilio, Keski-Uudenmaan urheiluautolla ry. Yhteistyökumppani Kelokosken Rengas Oy ja Rally Systems Oy. Kuljettaja Pekka Anttonen, Orimattilan urheiluautoille, kartalukija Toni Velli, Orimattilan urheiluautoille, auto Volvo 240 ja ryhmä F, tavoitteena maali.
Yhteistyökumppani rakennus- ja peltityö Kari Koskinen ja Maasko Oy. Ja sitten on taas tehty kyllä käsi, ihan vaan käsialalla, mutta on selvää luettava numero 45. Kuljettaja Jussi Saarinen, Lempäälän urheiluautoilijat, kartalukija Kimmo Mäkinen, Lempäälän urheiluautoilijat, auto Opel Astra GSI-600V, ryhmä F, teho, sen verran, että eteenpäin liikkuja tarvitsee myös taaksepäin. Vuonna 2013 Junnu SM hopeetta, 2014 Tampereen SM-rallin Suomi Cup voitto ja muutama muu pytty. Tavoitteena ehjänä maaliin pääsy yhteistyökumppanit, Lempäälän autotarvike, Tammer Diesel, Dunlop Hyflex, Festum, automaalamo Pei Oinonen, maatalouskonehuolto Anssi Saarinen ja oma bussi plus kartturi. Näinhän se menee. Näinhän se menee. Siellä on komeasti noin helmat kaikki laitettu tolle, että jos vähän hilppasee, niin ei me heti pellistä läpi. No ei tässäkään käsialassa mitään moitetta ole. 47. Kuljettaja Sami Myyrimaa, Nurmijärven urheiluautoilijat, kakkoskuljettaja Anninen Oso, Nurmijärven urheiluautoilijat. Autotyötä korolla GT, ryhmä F, teho yli 200 hevosvoimaa. Saavutukset. Vihdoin nousu A-junnoista yleiseen. Aplodien paikka, hei! Nousu A-junnoista yleiseen. Saavutukset. Naisten SM Bronssi 2011 ja naisten SM Hopea 2012 kartturina Anninalla. Tavoitteena väkevien alkoholien laajamittainen mainostuminen ja maailman rauha. Maatalous- ja yhteistyökumppani maarakennus Maamyyrä Oy, Korkkato ja Nurmitapetti. Nurmitapetti. Kimmo Roivas, Riihimäen urheiluautoilla, Pasi Kärkkäinen, Riihimäen urheiluautoilla. Autolitsassani GTI, tavoittelema maaliin pääsy, yhteistyökumppanit Mesvak. Aika kivasti on tämäkin auto laitettu. 49. Markku Arttijoki, Lohjan urheiluautolle, Sami Lahdenperä, Lohjan urheiluauto, anteeksi Lahdenpää. Arttijoki pitkän linjan kuljettaja myöskin. Auto Volkswagen Polo 1.4. Tavoitteena ehjäjänä maaliin ja testimielellä liikkeellä. Yhteistyökumppani Kamitec Performance and Service. Ihan kyllä tyylikkään näköinen laite, ei voi muuta sanoa. Tämä sinisestä väristäkin tykkää sen vihreän lisäksi, tää on kyllä hieno. 50 Toni Kuortti, Orimattila urheiluautolla, Pekka Toivisto, Orimattila urheiluautolla, Opel Ascona B kautta F. Eli tää on niitä legendaarisia Asconasta, josta on se 400 sun muut. Ja melekkonen laite, aika komeet on levikkeitä kaikkia, kyllä viimeisen pätänuolemalla tehty. Tavoitteena maaliin mahdollisimman hyvällä sijoituksella. Yhteistyökumppani Kalusto Kiilto, Uudenmaan piarakentajat, ei jopi mainos, Käkelän auto ja rengas ja Salon autokorjaa. Harri Liimatainen, Laukaa moottorimiehet, Matti Leisti ja Korpilahden urheiluautoilijat. Toyota Corolla GT ajo. Tavoitteena pitää hauskaa. Yhteistyökumppani Jyväskylä-Rakenne Oy ja Pup Kalerva. Ykkösohjaaja Janne Korhonen, Mikkelin urheiluautoilijat, kakkosohjaaja Tomi Ikonen, Nilsian urheiluautoilijat. Auto on Opel Astra 2006-kuutioinen GSI. Saavutukset joitain pyttyjä, tavoitteet maali. Yhteistyökumppanit Rusnakone Tahkon Lumiputis 2015,
Puhdistushuolto, P. Lehtinen, kuljetus Tuuri, Möltä, tilaustaksi K. Sydänmaalakka ja voimaa.com. Ykkösohjaaja Jouni Kainulainen, Jyväskylän urheiluautoilijat, kakkosohjaaja Olli-Pekka Hirvonen, Uuraisen urheiluautoilijat, Auto Forescott RS 2000, ryhmä F. Ja siinä on kanssa pojat laittanut rahat muuten autoilun eikä ole ostaneet tarroja. Toisaalta tietysti aikoinaan oli joitain kavereita kanssa, että oli ihan tarraton auto, niin sanoi, että omalla pussilla ajetaan. Ja sitten on taas pitkä linjan mies Keski-Suomesta. 56 Tero Savonen, Laukaan moottorimiehet ja kakkosohja Anssi Viinikka, Petäjäveden urhoautoilijat. Oppilaskuna, ajettu liki 100 rallia, ei kaatoja, monesti pytyillä, näin sitä pitää. Tavoitteet pytylle, eikä nyt tarkoiteta vessan pyttyä. Yhteistyökumppani Mikko Pajunen ja Juha Kontio, Petrol Boys ja Miksu. Ja sitten kuulkaa Pohjanmaalta, katsokaa, kun Hiipakalla on tommonen kamala kokoinen joku öhkömörkki, mikäli ja mahtaa olla tuossa kyljessä. Ja se on erittäin iloinen, huumorintajuinen sanavalmis Joni Hiipakka, Jurvan urheiluautolla. Voi yhden kerran, Hiipakka. Kakkosohjaaja Mikael Annula, Jurvan urheiluautolla, auto BMW M3 Näppäläinen. Yritetään kiusata Volvo-miehiä. Yhteiskumppanit PMC Control, IMH, Pesupalvelu, SK Steel, Hakkipilke, Motofred Oy, Rakennusmaalaus, Ala Hakala. Ja Hiipakkahan on muun muassa rataa ajanut ja innostui joitain vuosia sitten tähän ralliin. Ja ei muuta kuin vehkeet vaan kovenee Hiipakalla. Ja on sitten kuulkaa niin jämäkkä pohjalainen, että ei ole kahta sanaa. Tunnen miehen jollekin 20 vuoden takaa. Petri Soini, Jurvan urheiluautolla, Pasi Penttilä, Jurvan urheiluautolla, BMW M3, eli tässä tulee jurvalaisten jäsenten väliset puuta, Hiipakka, Eela ja Soini perässä. Saavutuksen pari pyttyä, tavoitteet katsotaan mihinkä vauhti piisaa ja lisätähän mikäli tarve. Yhteistyökumppani SK Steel Oy, Suupohjan kuljetus Oy, IMH Pesupalvelu, PNE Control, Alla Hakala Oy ja Hakki Pilke. Se on, niillä on sikäli parempi, että se näkee tuolla mätkillä Hiipakan ajan, mikä se on sinne flappitaulussa tullut, niin se tietää kiristää sen mukaan, mutta kyllä mä Hiipakkaa veikkaan, mutta noista jäsenten välissä. Katsotaan sitten 17.15 aikoihin, kun ne tänne tulee, taikka kun aletaan palkintoja jakaa 7:30 aikaa, että miten on käynyt. 59 Mika Kangasaho, Pohjois-Suomen urheiluauto, Juha-Pekka Perämäki, Pohjois-Suomen urheiluauto, BMW 325i. Ja seuraavana mies, joka palkittiin viikko sitten Jyväskylässä mestareiden illassa parhaana seniorikuljettajana F:ssä. Numerolla 60 Lasse Hirvijärvi, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilija, Tero Mäntykoski, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilija, BMW M3. Yhteistyökumppanit, niin kuin näkyy, Monroe Vaimentimet, Champion Öljyt.
ja Rinite Oy. Ja Lasse Hirvijärvillä silloin mun mielestä on vähän sillä 3 Suomen mestaruutta, vai 4 kaiken kaikkiaan. Ja on todella pitkälinjan kuljettaja, ajaa rallia, ajaa rataa, piti välillä paussia, mutta on nyt sitten tullut tähän niin sanottuun pappaluokkaan tai senioriluokkaan. Ja menee tämä auto. Ja sitten myöskin mestarismiehiä aikaisemmilta vuosilta tässä samassa seurassa. Pitkän linjan kuljettaja, numero 61, Kari Kytölä, Orivinen seudun urheiluautoilijat, Markku Laakso, Lammin urheiluautoa, auto, niin kuin näkyy, BMW. Sarjasijoitukset viiden vuoden ajalta, 2, 1, 1, 1, 2. Tavoitteet selvittää ratamestari miinat. Yhteistyökumppani maarakennus Jari Niemelä, maarakennus Saku, KVL Tekniikka, Skandia Rent, Jita, rakennuspalvelu Tampek ja Ouninpohja.fi. Ja Kytöllä on kanssa semmonen, että ei mitenkään kauheasti tuo itseensä esille, mutta vastaa kun siltä kysyy. Komeettana tässä viimeisenä muutamina vuosina kerrottu ja myöskin hyviä ajo-ohjeita näyttänyt nopea kuljettaja numero 62, Ilmo Larjo, Hyvinkään urheiluautot, Rauno Hurskainen, Lammin urheiluautot, Töötä Korolla 1600 GT. Ilmohan pyytteli anteeksi viime vuonna jostain katselijoilta, kun tuli niin hiekkasuihkua ihmisten silmille kärmettää niin kylki edellä. Se kyseli noista kevyistä läpistä, mutta ei se ole näköjään vielä muhun ottamaan yhteyttä, ei se ole niitä vieläkään tuolla, mutta no, näähän vaan haittaa meno. Saavutukset 2014 pronssia sarjassa, 2014 Suomi Cupin sarjan toinen. Tavoitteena yritetään ainakin toisessa sarjassa mestaruus ja toisessa mitaleille. Yhteiskumppanit Pirelli, Saukkolan EK, Lopen, Auttaa, Rengas ja muuta mainittavaa. Hieno laji yhtää maali. Hieno laji, yritetään maali ja kerätä hyviä sarjapisteitä. Syksyllä räväytetään, no niin. 63, Kai Mäkelä, Säkylän urheiluautolla, Velmät Jollonqvist, Säkylän urheiluautolla, Töötä Korolla GT. Yhteistyökumppani Kypyte, Ove, Haritek, Ovitek, Säkylän autokoulu. Sitten kuulkaa legenda eläessään. Yksi Suomen pitkäikäisimpiä virka-alta olevia kuljettajia, saksari, eli numero 64, Ari Saksberg, Autoliitto Tikkakoski, kartanlukija Pekka Leppälä, Keski-Suomen nopein julkinen kaupan vahvistaja. Mitä sä, saksari, täällä saanut Leppälän kyydissä? Saksari, Autoliitto Tikkakoski, Leppälä, Hankasalmen urheiluautoja, Toyota 1600 GT Evo. Ari, 2014 senioreiden 6. paras kuski. Aplodien paikka. Hyvä saksari. Jaksaa. Painaa. Tavoitteena päästä kotiin turvallisesti yhteisökumppanit Pirelli renkaan. Ari Saksberg, todella miellyttävä hyväkäytöksenä kaveri, rakentaa näitä kilpa-autoja. Itse on ollut Toyotan VRC MM-rallitiimissä JNE. Pekka Ripatti, Hirvensalmen autourheilija, kakkosohjaaja Jani Hokkanen, Hirvensalmen autourheilija, autotyötä korolla 1600 GT. Arvoamme 210 hevosvoimaa. Luokkavoittoja ja keskeytyksiä senioreissa viime vuonna. Tavoitteena laitetaan nopeimmilla hantti, mitä pystytään. Yhteistyökumppat Hits Ari Ky, K&N Rahikainen Oy, Mikkeli Silmäasema, Raimo Laitinen. Jari Piiranen, Kyrön seudun urheiluautoilijat, Veijo Tapaninen, Kyrön seudun urheiluautoilijat, BMW 325i, ryhmä F,
vakio. Naimisissa 3 lasta on saavutuksia, tavoitteet hyvä tulos ja huoltoäijien viihdytys. Yhteistyökumppanit Tarvasjoen metalli- ja terästömarkkinan maanrakennus, Solupak, Jostek, Salami.net, IK Steel, Seriassa, Vauhti.net, Toni sponssaa. Muuta mainittavaa, Suomen talvi on lyhyt ja vähän luminen. Näinpä. Tää viime yönäkin sitä lunta suli aika paljon. Monestakin paikkaa Etelä-Suomesta. Petri Reunanen Paimion urheiluautoilla, kakkosohjaaja ja Jari Kuusala Raision urheiluautoilla, BMW 325i Coupé on auto, yhteisö kumppani Petri Reunanen Oy, kuljetus I. Kuusala Oy, Pekant Oy ja Luja Kumi. Juha Kinnunen Nilsian urheiluautolla, Janne Hötti Kuopion urheiluautolla, BMW M3. Eli taas tämä jo tehtaalla vähän riipeämmäksi rakennettu auto. Saavutukset Seniorit F-Cup 2013 2 ja 2014 11. Tavoitteita maaliin ehjänä. Yhteistyökumppanit Oy Epur AB, Epusoft Oy ja Motoral. Jyri Sorjasaari, Raision urheiluautoa, Tiipe, Raessua, Raision urheiluautoilija, Auto Fiat 131, Reisi. Eli legendaarista legendaarisempi Mirafiori. Tämähän oli tämä Reising, on tämä kilpa-autoversio. Muistan, kun Markku Aleen aikanaan tuommoisella ajoin Neste Oilin, että siinä aika Jyväskylän suure, jossa olin tämä järkkärinä suussa mutkassa, ja siinä oli iso vesilätäkkö ja iso aitta siinä talon pihassa, ja siinä oli väkeä siinä välissä, ja sanon kaverille, että mitenkään me saadaan toi väki pois, ja sä, että oota vähän. Aleenit oli tuommoisella, veti kuulkaa, että kuraa lehti suona muutama sata neliöä ilmassa, niin ei ollut yhtään ihmisiä siinä ladon edessä, tai aita edessä sen jälkeen. Tämä on kuin höökivaunu tämä laite. Numero 70, Timo Puhakkaanielan koske urheiluautoa. Jukka Koso, Valkealan urheiluautoa, BMW 325. Yksi Heikki Tiin Leppävirtarallisen tiimi, Jukka Korhonen, Ilsian urheiluautoilla, BMW M3, ryhmä M. Saavutukset on muutamia pyttyjä kotiin viemisinä, tavoitteena ehjä kisa ja voitto. Yhteistyökumppanit Oy Forsit AB, Marakon Oy, Kallioporaus, Arta Soininen Oy, RT Motorsport, Varkauden Louhitta Oy. Ja muutama on että sama merkki, mutta eri auto kuin aiemmin. Veini Kämppi Pertunmaan urheiluautoilijat, kakkosohjaaja Sami Latvanen Pertunmaan urheiluautoilijat, auto BMW M3. Saavutuksista ei paljon lapsille kerrottavaa. Tavoitteet, iso loikkaus lähtöluvalta ja ehkä maaliin. Yhteistyökumppanit, yhteistyöehdokkaat, totta kai yhteyttä, vapaaehtoisia kysymysmerkillä. Ja täällä hyvää rallia kuuluitte. Okei, kiitos samoin teille. Tavataan täällä maalipaikalla ja palkintojakotilaisuudessa. Toivotaan näin, että sovitaan.
73 Timo Mäki, Raisio Nurhoautoja, kakkosohja Janek Aaviste, Raisio Nurhoautoja, autoon Opel Kadett EGSi, ryhmä F. Ja tehoja on kuulemma tarpeeksi. Saavutuksista onhan niitä. Yhteistyökumppat, ST, Trans ja huoltoporukat. Rupesin katsoa, kun tuossa on tuo ProSilva yhteistyökumppani, no mun asiakas tuolta Ruovedelta, mutta kaverithän on ihan muualta, eikä mitään. 74, Nilsien urheiluautoilijoiden Risto Föör ykkösohjaaja ja Hannu Hartikainen kakkosohjaaja. Auto BMW M3. Saavutuksia muutama yleiskilpailu voittovuosien varrelta. Tavoitteena seniorien kärkisija, yhteistyökumppanit SLO, JP Konetyö, Kuljetus Taattola, Lähi-Tapiola, ProSilva, Nilsian Sora, Sähkötel, Nilsian Autoapu ja Kumi Kimpo. Nimittäin tämä ProSilva, mikä on latinaa tarkoittaa metsän puolesta, niin tekee, niin kuin Aamulehdessä Tampereella ilmeisessä oli, että tekee metsäkoneiden mersuja. Eli niiden neljännesvuosisataa sitten valmistunut ensimmäinen metsäkone on edelleenkin toiminnassa. Tämmönen pieni insight. '75 Markku Tuoriniemi, Uudenmaan autourheilijat, Petri Pehkonen, Uudenmaan autourheilijat, BMW M3. Saavutuksia eri sarjoissa ja kisoissa palkintosijoja, tavoitteen palkinnolle. Yhteistyökumppanit Moxley Oy. '76 Heikki Saarinen, Hyvinkään urheiluautoilla, Kari Saarinen, Riihimäen urheiluautoilijat ja Opel Astra 2.0 GSI. Ja pitkän linjan kuljettaja numerolla 77, Tarmo Latvanen, Perttumaan urheiluautoilija, kakkosohjaaja Jani Latvanen, Perttumaan urheiluautoilija, autona BMW 325, ryhmää. Saavutukset Horpon mutkan 125 kilometriä tunnissa. Tavoitteena maali. Ja yhteistyökumppanit autoasi Hartosen pää. '78 ykkösohjaaja Eero Haarajärvi, Tampereen urheiluautoilijat, kakkosohjaaja Liisa Haarajärvi, Tampereen urheiluautoilijat, auto BMW M3. Saavutuksia ei suuria, menestyksiä, todetaanko tein vielä. Tavoitteena maaliin monen mutkan nypyn kurvin kautta. Yhteistyökumppanit eläkevakuutus Ilmarinen ja muuta mainittava, aina hauskaa olla pitkä, juurikin näin. Meillä on sama sponssi. '79 Euran urheiluautoilijoiden Tauno Rantala ja Kari Rantala. Auto Ford Escort RS 2000. Tuon kanssa, että oven alustaa, kun katsoo, niin se on oikein niin kilpa-auton näköinen, että on menty välillä sillä tavalla, että pyörät on ollut ojien välissä, mutta välillä on tainnut oja olla pyörien välissä. No se on hyvä, että se vaan naurattu. '80 Ismo Nikkilä, Paimion urheiluautoja, Kenneth Funk, Paimion urheiluautoja, Toyota Starlet, ryhmä F. Saavutukset joskus jotakin, tavoitteena ehjä seniorisarja 2015. '81
2. Ykkösohjaaja Petri Sivunen Riihimäen urheiluautoille. Kakkosohjaaja Matti Hämäläinen Lappeenranta Rally Team. Auto BVM 3. Saavutuksia B-junioreiden 4 vuonna 2012. Ja tavoitteena 10 sakkiin. Ja sitten taas yksi oikein pitkän linjan kuljettaja numero 82, Pekka Päivinen, Rally Drivers Team. Kakkosohjaaja Ville Häyrynen, autourheilukerho Jämsän äijä. Auto Toyota Starlet. Kuskin eka ralli 1969. Tämä ralli on 254. Joskus jopa pärjätty, luokkavoittoja lähes 100. Tavoitteet eläkeläinen harrastelee. Yhteistyökumppanit IMG-yhtiöt ja Jarpec Oy. F-Cupissa edellisen kerran 1995. Se on aplodien paikka. '83 Jarmo Puskala, Nokian urheiluautoilijat, Pasi Levonoja, Kangasalan urheiluautoilijat, auto Ford Fiesta ja yhteistyökumppanit Padat et Pidot. '84 Timo Rossi, Yläkemijoen urheiluautoilija, Teemu Rajasto, Raision urheiluautoilija. Auto Opel Kadett 16V. 233 hevosvoimaa ja vääntö 263 newtonmetriä. Saavutuksena muutama kaato, tavoitteena maaliin pääsy hyvällä sijoituksella. Yhteistyökumppanit toiminimi Mika Erkkilä. Tällä autolla ajettu viimeksi 2 vuotta sitten kilpailijana yhtäjaksoisesti vuodesta 1996, eli nyt juhlavuosi 20 vuotta yhtäjaksoisesti F-Cupissa mukana. Jos joku, niin se on aplodien paikka. Timo Rossi, todella pitkän linjan kuljettaja. Koko ajan ollut F-ssä mukana. Sillain. Ja pitkä linja jatkuu. 85, Ari Kirvesmäki. Tervakosken urheiluautoilijat, Reijo Kirvesmäki, Tervakosken urheiluautoilijat. Auto Toyota Corolla 1600 GT, tavoitteena ehjänä maaliin. Yhteistyökumppanit Kirpeto Oy Vantaa. Sitten tulee uutisia, tamperekielisiä uutisia. No ei tuu. 86 Marko Lettoniemi, Tampereen urheiluautolla. Suvi Lettoniemi, Tampereen urheiluautolla. Auto Ford Fiesta ST, ryhmä N. Saavutukset ei mainittavia. No tänään sitten saavutuksia hakee. Tavoitteena päästä maaliin. Yhteistyökumppani Tarvike Kulma ja Schneider. Hei, kattokaa sitä seuraava auton rekkaria. Tuo keltaisen pemari. Se on matkinut sitten näitä, mikä tää oli tää keltainen koodi siinä napapirisankareissa. Pitkä linjan kuljettaja. 87 Anssi Luomaaho, Latvan urheiluautoja. Jos haluatte ostaa Jaguarin CD-jolta, niin soittakaa Anssille. Kakkosohjaaja Marko Mäkiniemi, Autoliitto Härmä, BMW 325, ryhmä M. Saavutukset Teijotalo Ralli 2014 A-juurin yleiskilpailu voitto, tavoitteena 5 joukkoon. Yhteistyökumppanit Autokaari ja Jaskari Oy, eli Anssi on Autokaarissa myy Pemaren. Tuossa pari päivää sitten aamulla tavattiin, kun olin siellä työmatkalla, kävin morottamassa siinä Luoma-aho, ja hän oli justiinsa tähän katto säätiä, jota pitäisi olla aurinkoinen kuiva keli, mutta tästä se jäi niin kuin se on Autokaari. Juu, eikö mä olin oikein tosiaan ostanut sen ANS-vitosen, mutta se olikin tollain. Nyt meni leppi salata. Taikka no en mä tiedä, mutta aika kiva keksintö sinällään. Ei ollut TIS-50. 88 Olli Mertsalami, Lammin urheiluautolle. Samuli Vuorinen, Lammin urheiluautolle. Ja
vanha kunnon kostaja, todella menestyksekäs ralliauto aikoinaan ja omassa luokassaan hississä nykyäänkin. Sambin Avensa 1600 GT Historic. Saavutukset joitaan ralleja, tavoitteena maaliin. Yhteistyökumppanit Hämeen Morenjalosti Oy, kone- ja kuljetus Maxi Oy. '89 Hannu Ruusiala, PR Racing, Mika Särkinen, PR Racing, Citroen, ZX-ryhmä, tavoitteena maaliin pääsy. Äiti, mä oon sanonut, että älä soita. Sponssineukka, autokorja, Maho Ruusiala, Tuupakantti ja rakennus ja maalaus, Viialan Leipo. Piti antaa liikenneohjeita Heinolassa kulkeleville, että missä onko teitä suljettu. No niin, 90 Juha Paavilainen, Lappeenranta Rallytiim, Mika Lassila, Imatra urheiluautolla, BMW M3 E36, eli E36 on tämä korin tyyppi. Tavoitteena maaliin viiden joukkoon, yhteistyökumppani Sirkko Logistics ja BLC Turva. Kun tuossa aikaisemmin aamulla se, että Leppi Sonnen muinaismies, niin kun yksi kaveri sanoi, niin tuossa työkävi, niin tässä on sitten kanssa tosi pitkä linja kuljettaja. Numero 91, Ilpo Saari, Kannonkosken moottorikerho kautta urheiluautolijat. Eija Saari, Kannonkosken moottorikerho kautta urheiluautolijat. Volvo 242 F ja Historic 200 heppaa ja oma tekemä. Saavutukset on niitä tarpeeksi. Tavoitteena viettää laatuaikaa täällä. Yhteistyökumppanit Autosaari ja Autoasi. Moottoriurheilun harrastimen alkoi vuonna 1967. Mä muuten alkanut 63, mutta mä olin silloin 13 vanha. '92. Tuomas Lehto. Orimattila urheiluautolle, Timo Uikka-Nieminen, Orimattila urheiluautolle, Auto Ford Escort RS2000. Saavutuksia A-junnujen F-Cup Hopeen vuonna 2014. Tavoitteena sarjan sijoitu mahdollisimman hyvä. Yhteistyökumppanit, Teen Liikenne, Marte, Kankaanmäen autohuolto, LT Autokorjaama, Jopi Mainos ja Nuts Pils. '93 Erkki Lepola, Riihimäen urheiluautoilija, Antti Nuström, Riihimäen urheiluautoilija, istuu vieressä auton Honda Civic Type N. Niin taas tämä R vähän ripemäksi on tehtaalla rakennettu auto. 2014 saavutuksessa F-Cupin ja A-junioreiden kolmas A-junnuinen ylyskelpun 7 sakkin on tavoite. Yhteistyökumppanit HF Autohuolto, kuljetus T. Viren, linauskuljetus S. Kuoppamäki, Num Speed, Kari Ekholm, Kava Auto, kuljetusliike Jouni Mäkinen, Tieluiska, kuljetusliike Vepsä. '94 Ari-Matti Rikkinen, Lappeenranta Rally Team, Antti Nousiainen, Lahden urheiluautolla kakkosohjaajana, Auto Ford Escort, Maxi Kikkaan. Tavoitteena maaliin pääsy testit nollissa, yhteistyökumppani Conexpress Oy, Winpack Oy kuljetus ja Kormauliike Nissinen Oy kuljetus, Maudi Ulkkonen Oy ja koretta ajetaan sisään tällä reisulla. 95 Sami Jokinen, Lappeenjärven urheiluautolla, Martti Lähdesmäki, Autoliitto Härmä, Ford Escort RS2000.
96, Iiro Kokko, Finnish Cross Guard Association, kakkosohjaaja Timo Valtari, Rauman urheiluautot, auto BMW 325i E36, Jokunen Pytty plakkarissa, Finnish Cross Guard Challenge 2014 sarjan neljäs. Ja tavoitteena pitää autos ja kalusto ehjänä koko kauden. Sitten auton väritys kertoo, että Konginkankaan porukasta on kysymys. 97 Raimo Kovanen, Konginkankaan urheiluautot, Jani Paananen, Konginkankaan urheiluautoilija. Toyota Corolla FX GT on ajokki, tavoitteena päästä maaliin. Yhteistyökumppani J. Kotamäki Oy, Koivula Mansikkatila ja Tumbe. Siisti on laite. Tero Kulmala Lempäälän urheiluautolla, Sami Tiita, Espoo. Toyota Starleton ajokki, tavoitteena kolme joukkoon olisi yritys, jos auto kestää ja pysyy tiellä. Yhteistyökumppanit on Building, Teknopyörä, ST Autohuolto, Lohjan koneistamo. Seuraa meitä RTK Racing Facebook-sivulta. RTK Racing Facebookissa. Jerry Mikkola, Porson seudun urheiluautoilijat, Jesse Mikkola, Porson seudun urheiluautoilijat. Toyota Corolla GT on ajokki, muutama pytty saavutuksena ja tavoittana maaliin ja rehti kilpailu. Yhteistyökumppanit, Porson sisärakenne, Hämeen Diesel, Toivonin Markku Akala, Autofiksaus, V. Lindeen, Porson ympäristöurakointi, koneasennukset Matt Tannula ja PTM Systems. Ja sitten poikkea tuolta meikäläisen paikkakunnalta numerolla 100, Risto Rantonen ja Jari Riihonen. European Speed and Racing Club on seura BMW 325, autoryhmä F, yhteistyökumppan, Rajakone Oy ja Mäntän rengaspiste. Autourheilla toisessa sukupolvessa tämä Rantonen, ja Rantonen oli kartturina etupäässä. Aikanaan semmoiselle kuin Kari Helin, mikä oli yksi F:n menestyneitä kuljettajia takavuosina. 101 Ville Haakanen, Salourheiluautolähtö, Niko Haakanen, Salourheiluautolähtö, Toyota Corolla GT. Ryhmä F. Saavutukset, pölykerää ja hyllypä. Aivan. Tavoitteet päästä maaliin. Yhteistyökumppanit FinFoam. Muutamat hyvää rallia sulle. Okei, kiitos samoin. Niin myöskin teille. Tavataan maalipaikalla ja palkintojen jaossa. Juha Hämäläinen, Urjalan urheiluautolla, Janne Vääränen, Petäjäveden urheiluautolla, auto Volvo 240 MPR. Saavutuksen 2014 B-juniorin kutonen kuppissa, Jokunen Pytty ja Jokusia Pyttyjä saatu kautta rikottu. Tavoitteena kärkeen yhteisökumppanit rakennuspinnoitus Oy ja MPR Oy. Sata kolme Harri Reinikainen, Autoliitto Kangasniemi, Riikka Hokkanen, Autoliitto Kangasniemi, Auto Ford Fiesta ST. Saavutuksia joskus on päästy maaliin. Tavoitteena ehjänä maaliin yhteistyökumppani Kangasniemen Peltityö, veljekset Marttinen ja Petrax.
104, Jami Halonen, Vihdin urheiluautoilijat, Joni Halonen, Vihdin urheiluautoilijat, Tolota Starlet. 2014 saavutuksena F-Cupin B-junnojen 8. tavoitteena voitto. Yhteistyö kumppanit Tuusulan Mopoautot Oy, Rakrei Oy, Rikkonetta, RTK Racing, Laitila, Linnea Oy, ST Autohuolto, Ikis, Teknopyörä. Ja hyvää rallia kaikille, mennään lujaa, mutta varoen. Juurikin, niin myöskin teille. Sataviisi Teemu Mäkälä, Kotka urheiluautoja, Jussi Lementtä, Hamina urheiluautoja, BMW 325i. Tänään kolmas kerta Heinolassa, vielä ei olla maaliin asti kertaakaan päästy. Kympin sakki olisi hyvä mahtua. Toivotaan näin. Yhteistyökumppanit Leimola Pekkala, Kunnanurakointi Takanen, Rakennusliike Heikkilä, Imatra-Varosa keskus. Tuossa vähän ottaa erilaisia tekniikan neuvoja. 107 olisi ne Jukka Kakriana Mikkelin UA ja Tuomas Tiusen Mikkelin UA BVM 3. Voimaa aivan liikaa näihin ranteisiin. Justi, aina me voittamaan lähettä. 108, Ville Patrikainen, Hyvinkää urheiluautojat, Janne Laine, Valkealla urheiluautojat, BMW 325 E36 200 heppaa. Saavutuksen pyttyjä ryttyjä ajaa ojien välissä täysin ja mahdollisimman hyvällä sijoituksella maaliin se, mitä käytetyllä pyörillä pääsee. Yhteistyökumppani omat ohuet lompakot tukiota otetaan mielellään vauhti mukaan. Muuta mainittavaa, nautiskellaan vauhdikkaasta rallipäivästä. Maalissa vasta voittaja palkitaan ja se asiahan on muuten juurikin näin. Yhdeksän Pasanen Heikki, Riihimäen urheiluautoilijat, Teppo Söderström, Riihimäen urheiluautoilijat ja Toyota Starlet. Tavoitteena maali, yhteistyökumppanit Piirisiivous Oy. Sata 10 numerolla. Ykkösohjaaja Joonas Lehtola, Laihian urheiluautoille. Kakkosohjaaja Pekka Lehtola, Laihian urheiluautoille. Auto on strategiasiryhmä F. Saavutukset viivalle pääsy vastustamisesta huolimatta. Pohjalaisethan ei niin kuin vastoinkäymisestä töykseen pinta. Tavoitteena saada mahdollisimman paljon kilometrejä kokemusta etuvedolla. Yhteistyökumppani traktoriurakointi Ristillä Laihia konehuolto. Marander, Rintajokin autoliike Oy ja Itä-Uudenmaan ruoppaus ja nosto Oy. Sitten keppi 100, keppikymmentä keppi, eli 111, Kari Matikainen ja Matikaisen seura Keski-Karjalan urheiluautoille. Mika Selman Keski-Karjalan urheiluautoille. Auto on Honda Civic Type R. Tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppanit Joen Korimestari, Rakennus Sassinen, Magnum Kiukaat, Standox Automaalit ja Lusin Cowboy.
113 numerolla Sami Taskinen, Tervakosken urheiluautoilta ja Markus Juntunen, Kajaanin moottorikerho, auton Opel Astra GSI, tavoitteena voitto, yhteistyökumppani Keravan autohuolto, Maamark VIP-kuljetus, Keravan autokoulu ja Continent Transport. Aha, tuo auto mä oon nähnyt kyllä ennenkin, mutta eri kuskien kourassa. 114. Henri Niemi, Laihian urheiluautoilijat. Esa Mäkinen, Laihian urheiluautoilijat. Auto on Opel Astra ja tavoitteena F-Cupin voitto. Yhteistyökumppani Peltiä ilmastointi H. Niemi ja Lapuan piristeet Oy. Sata 15, Mikko Solkio, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, Mika Leino, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat ja auto Toyota Corolla GT. Tavoitteena voittaa Salama McQueen. Yhteistyökumppani. Teppe Tuominen, Ollolasta, Katinhäntä, Linnastel, Nostokuljetuksen Koskinen, autoilija itse. Yritetään voittaa Piston Cup. Salama McQueen, hän on tämä autoelokuvasta tuttu autopiirroshenkilö ja se on sitten Suomessa tällä hetkellä Pohjanmaalla semmonen NASCAR, aito NASCAR-auto, joka on maalattu Salama McQueenin, se on siellä yhdessä autonäyttelyssä. Ja sillä on sen isännän, tai itse asiassa omistajan pojan tarkoitus ajaa kisaa. Mutta tässä meillä on seuraavat Salama McQueenit, 116 numerolla Petri Kannianen, Joroisten moottorikerho, Tuomo Syrjälahti, Joroisten moottorikerho ja auto Toyota Corolla FX GT, ryhmä F. Ja noin 200 hevosvoimaa. Saavutukset, muutamia palkintosijoja eri ralleista vuodelta 2014. Tavoitteena saada auto ehjänä maaliin sekä kerätä kokemusta, yhteistyökumppanit. CSC Oy, Manevok ja autohuolto M. Pehkonen. Sata 17, Toni Jalava, Two Team, Tomi Janger, Two Team, Opel Astra. Autosaavutukset vähäiset, tavoitteet mitali tai meila. Toivottavasti ei ainakaan meila. Yhteistyökumppani Sähkö Kela. Ja tää Two Team on se Nummi Pusulan torstai-tiimistä tullut porukasta, mikä torstaisin kokoontui paikalliseen kahvilaan autourheilumiehiä ja sitä tuli mieleen perustaa tiimi, torstai-tiimi eli Torstai Two Team. Sata 18, Mika Väänänen, Tuupovaara moottorikerho kautta urheiluautolle, Tuomas Turpeinen, Tuupovaara moottorikerho kautta urheiluautolle. Auto Toyota Starlet, saavutukset, Jari-Pekka Ralli 2014, F-Cup A-junnojen ykkönen. Yhteistyökumppani, koneurakointi J ja M Väänänen. Onema Crop, koneosapalvelu, Magnum Kiukaan, Karelia konehakkuu, Lusin Cowboy, Metsäkone, Sarviluoma, Idän konevälitys. Ja muuta mainittavaa kiitos Veijolle ja muille huoltomiehille. Sata 119, Juha-Pekka Suuronen, Hankasalmen urhoilajat. Mikka Leinonen, Hankasalmen urhoiluautolle, Toyota Starlle. Äppäläinen 180 hevosvoimaa. Yhteistyökumppanit Viljekset Okkanen Oy toimini ja Mika Suuronen toimini, Tero Venäläinen. Moottoristen autokorjaamo, Kivikanka autokorjaamo ja Mur Ua. Sata 20, Janne Anttila, Anelankosken urheiluautoja, Ville Puhakka, Valkealla urheiluautoja, BMW 325i.
tavoitteet katsotaan, mihin ranteet liittää. No tässä on just mitä mä aikaisemmin sanoin, ne Alenin ranteet, niin tota... No, niin kuin yksi kaveri sanoi kanssa vastaavaksi, se oli kypärässä Alenin nimikirjoitus, että nimikirjoituksen anto, mutta ei ranteita. Yhteistyökumppani Kymen Laatopinta Koy, metsäkoneurakointi Hermonen, Kymen polttoöljymyynti Tuomas Anttila Anjala, koska varaosa Motorworks Finland, Pores Anttila Oy ja Henri Turkia. ...121 Tommi Sakala. Urjalla Urho-Valtoa, Teppo Nummala, Orivitensilla Urho-Valtoa, The Ford Escort, Tärs 2000. EK1, nopein Tero Salminen, Jaska Nuorella jäänyt 4,7 sekuntia, kolmantena Juha Rytkönen 4,8, 10 sekuntia. Mähän sanon, että nämä on muutaman sekunnin välillä 10-20 jätkä. Nelonen Joonas Kolehmainen kärjestä pohjista 6,7, viides Jarno Grönholm 8,9 kärkeen, kutonen Jere Rekola 10,3 kärkeen, Olli Lavikainen 7,10,6 kärkeen, Kauppisen Mikko Kasina 16,1 kärkeen, ysinä Mikko Kortessuu 20,6 kärkeen, kymppinä Samuli Nevä 21,7. No nyt on nevä jäänyt, mutta siis järkyttävästi 21 sekkaa, oho. 122 numerolla Aki Parvianen, Ilsiä Urho-Autoat ja Heikki Parvianen, Ilsiä Urho-Autoat, Opel Astra GSI. Tavoitteena maaliin pitäisi päästä. Yhteistyökumppanit Sähkötel Oy, Ilsiä Takka ja Uuni, motorakointi R. Föhr, Höylän Asete, Sokka Motos, Autokorjaamo Vartiainen. Yksi, kaksi, kolme, Harri Rinne, Nurmijärvi Urho-Autoilijat, Pasi Virtanen, Nurmijärvi Urho-Autoilijat, Poresco RS 2000, ryhmä F, reilut 100 heppaa. Tavoitteena maaliin pitäisi päästä, yhteistyökumppanit Rally Race Club Venla, Järvenpää Auto, Motor, NSK Logistics, Hyvinkään Konekauha Oy. 11 Janne Eronen, siellä ykkösellä 18 Petri Vihervoinen, 13 Mika Krovi, 14 Mauri Kaljunen, 15 Mikko Kilpiä, 16 Sami Gröntaal, 17 Petteri Salminen, 18 Jari Huukka, 19 Tommi Huhtala, 20 Jari Koskinen, 21 Erik Pietarinen ja Harri Mieskolainen samalla. Mutta onpa tota... Onpa erikoinen alku kyllä nyt sitten tänään täällä F-ssä. Okei, erikoiskokeitahan on vielä. 124 numerolla tässä Veli Vesa, Lahamina Urho-Autoat, Mika Luukka, Lappeenrannan urheiluautoilijat, BMW M3, E36 on auto, F-Kapi 2012 sarjassa 4. Tavoitteena maaliin pääseminen. Imatran öljy- ja rengaspiste, yhteistyökumppani Special Color, autovälitys Jantunen, mainostippaus Niinimäki ja 2 vuoden kilpailutauko on takana, mutta tästähän se nyt sitten lähtee. Sitten kun katsotaan vähän tätä luokittaista, koska sehän tässä nyt on niin kuin kaikista jännintä hommaa, niin siellä on tuossa Yleen ykkösessä, niin se on Joonas Kolehmainen, Samuli Nevä, Pekka Krouve, Petteri Salminen. Kakkosessa Juha Rytkönen, toinen Jarno Grönholm, kolmas Mikko Kortessuo. Otetaan tässä niin 125 numerolla Matti Männistö ja Petti Koskinen viivalla, niin kyllä täällä huolta pelaa, kuulkaa, mulle tuotiin rallimakkaraa. Loistavaa palvelua, kiitoksia. ...126 Lauri Mäkelä, Nokia Urheiluautoilijat, Miikka Rantala, Nokia Urheiluautoilijat, Roppel Kadet GSI. Saavutukset vaatimattomat, mutta tavoitteet maltilliset. Yhteistyökumppanit MEPS Steel, Maarakennus Sarmaa,
Tanssi Krouvi, Oujärven rakennuspalvelu, HTM, Talpe Oy, Meijeripu, Neste Äijää, Teivon Liha, S&P, Kone ja Kuljetus. Tää on muuten erittäin hyvää rallimakkara, että missä tää rilli sitten onkaan, niin käykää muuten hakemassa. Voin kertoa, että mä oon ollut toistakymmentä vuotta Keuruun UA-asiamme sprintissä kuuluttajana. Mulla on ollut makkaralippuja. Yhden kerran olen kerinyt makkaraa syömään siellä. Aina muuten ne on joko loppu tai en ole kerinyt syömään. Mä rakastan hei Heinola teitä. Sata27 Anssi Valkonen Autoliitto Härmä, Jani Pohto Autoliitto Härmä, Auto BMW 325. Tavoitteena ehjä kilpailu ja maaliin. Autovaraosa Lassila yhteistyökumppanina lisään tää Crossira Lassila SM-kärkimies rallycrossissa. Jukka Lassila, autovaraosa liike Kauvala. Skaala ikkunat ja ovet Rans Härmä Oy, Rautio EGM, Expert Kauhava, LVI Niskanen, Kuljetus Ristimaa, Maino Santala, Kauhava Putki Oy, LVI Puumala, Kuljetus Puumala, K-maa talous, Risto Kangas ja KJK Mestari. Joni Meronen Xon Sport Club, Janne Mäihänemi Xon Sport Club, Auto BMW 325 E36, eli tää hyvin suosittu korimalli E36. Yhteistyökumppanit SK Laiteasennus Oy. Myöskin jo pitkälinjan kuljettaja 129 numerolla Autoriikku Tiskakosken Teemu Kuusinen ja Uraste urheiluautoilijoiden Jukka Kivelä Toyota Starlet 1360 kuutiosenttimetrin eli 1.6 mylly. Viime vuonna Rallysprintin junioreiden Suomen mestaruus. Yhteistyökumppani Palokan Hammas Oy, Jyvästraktori Oy, Rengasmyytti Lehtonen, VV Sorvaamo Oy, Alvei Oy, Metsätyö Oy, Kuljetusliike Jussinmäki Oy. Yksi aika lailla useammankin vuoden ollut tämmönen lupaavana kuljettajana pidetty ja hyvinkin pärjännyt 131 numerolta. Orivinseiden urheiluautoilun Oskari Rööman ja Orimattilan urheiluautoilun Jarkko Hirvonen Opel Astra GSI 16V. Oskari Röömanhan ajoi muun muassa nuorten luokassa sprinttiä ja harrastui useampia vuosia ja nyt alkaa sitten olla sitä, että niitä tuloksia pikkuhiljaa, jos oikein muistan, niin on Jämsän autourheilupitoisessa opiskelupaikassa. Eli Röömanista vielä ralli aloitellaan neljäs kisakuskilla Jokisipuolella nuorten SM2 viime vuoden yleensä SM5. Tavoitteena kymppiin sakkiin. Orimattilan tasoilla 9-tien auto, LV Week, Paven auto, Zippo Poveri, yritetään saada ehjäkisa käyntiin. Mä en olekaan ihan kaikki numeron järjestyksessä, mulla on tossa, mutta tossa 132 oli Patrick Öberg. Blue Rose Team, Akis Parre, Valkeakas Motorsport Finland, Opel Astra. Uuni tuore. No nythän näitä rupeakin löytyy, kun nää oli toisessa nipussa nää lista. 133. Heini Mäkelä. Orivin seudun urheiluautoilijat. Seppo Nieminen, Keski-Uusimman urheiluautoilijat. Autopod Escort RS 2000. Muutama ralli takana ja maaliin on päästy, hyvä. Ja päästä maaliin tavoitteena ja sijoituksen plussaa. Yhteisökumppanit, Ysitien auto, Paven auto, Zippo Paven, Orimattilan tasoeriste, Oy, LVI, Viik, JM Talvio, M. Silman Oy, JM Homotos ja autokorjaamo Raimo Rööman.
134. Ykkösohjaaja Mika Martikainen Uudenmaan autourheilijoista. Kakkosohjaaja Tero Kujamäki Uudenmaan autourheilijat auto BMW M3. Saavutukset edessä päin. Tavoitteet maaliin pääsy ja hauskan pitto. Yhteistyökumppani Kaivurinpalvelu Markku Järvinen Oy. Hyrylän autolasipalvelu Roadstar Tuusula. Keravan autosähkö M. Aaltonen. Airbus Design ja Redinet Oy. Sata 135. Toni Koivula Lopen urheiluautoille, Raimo Pelton Riihimäen urheiluautoilijat. Auto on Opel Astra, Äppäläinen lähes vakio, saavutukset ei mainittavia. Ja tavoitteena, että ei tarvitsisi tehdä kisan jälkeen revanttia. Yhteistyökumppanit Mauste Pörssi, aluetalonmies Koskela, Hämeen Diesel, VV Dyno, JTT Motorsport. Muuta mainittavaa tiiviste mukaan, jos menee nuri. Aivan. Aika hienon näköinen muuten teippaus tuossa autossa. Ja toi vanha merkki Opel on Poptola sivussa. Mulla on muuten tommonen lakki jossain meidän vintissä, että kaivaa se esiin. Se on legendaarinen. Aika hyökkäävän näköinen toikin Volvo on. 136. Jonni Ruottunen Lempäälän urheiluautoilta ja Mikko Niemelä Lempäälän urheiluautoilta. Volvo 240. Saavutukset huolta selvänä aamu 9 asti. Tavoitteet huolta selvänä ilta 9 asti. Yhteistyökumppanit Verhoama Sorsa, Rally Baron, Tekivai www.perättile.com ja Äijä. No muuta mainittavaa, kuinka me Pemari-luokassa. Ei tiedä vielä. Sata 137. Tuomo Forssell Keski-Karjalan urheiluautoilla. Vesa Hinvonen Keski-Karjalan urheiluautoa. Auto on Ford Escort RS 2000, ryhmä F, teho reilut 200 heppaa. Saavutuksia moottorikelkkailussa 8 Suomen mestaruutta, enduro, ovaali, snowcross. Tavoitteena ehjänä maaliin, porcelyhtiö.fi ja jokikone. Joo. Autourheilu vaatii kuntoa, vaikka on harrastanut pelkästään autokilpailuja, mutta on sitten vielä tämmönen 8 Suomen mestaruuden moottorikelkkailija, niin en haastaisi tätä miestä. Sata 138. Kari-Pekka Saari, European Speed and Rally Club, kakkosohjaaja Janne Huikuri, European Speed and Rally Club, BMW M3 on auto, saavutuksia ei ole. Tavoitteena autolla ajoharjoittelu saunassa kello 22 lai. Yhteiskumppanit Henri Mannila Oy. Eli tämä European Speed and Rally Club on Vilppulassa pääpaikkansa pitävä muutaman vuoden ikäinen autourheiluseura, takana jonkun ja jonkun vuoden, ja järjestää muun muassa nykyään Mänttä 200 ajoa. Helmikuussa Broken Ice Rally, tuon Thousand Lakes Rally, niin se on jäätyneiden järvien Frozen Lakes Rally. Jäätyneiden järvien ralli. Sata 139. Arttu Asunmaa Alavuden urheiluautolle. Hannu Välimäki Alavuden autourheilija. Auto BMW 325i, vakio teho. Ja yhteistyökumppanin Hanski Trans Oy. Sitten kun mennään vielä ykköstä tätä kovempaa, niin siellä on Tero Salminen vetänyt pohjat. Nuoralla Jaska jäänyt 4.7, Jere Rekola 5.6, Lavikainen. Rekolan takana Kauppisen Mikko Vitonen, Erosen Jani Kutonen.
Ja sitten numero on 140, Lammin urheiluautoiden Reijo Hinkka ja Lammin urheiluautoiden Tapani Suokas. Auton Podeskot RS2000, saavutuksia Teijotaloralli Tuulos 2014, B-junnujen yleiskilpailu 1, Riihimäki-ralli 1987, juniorin yleiskilpailu 1. Tavoitteena automaali. Yhteistyökumppanit H. Eerikäinen Oy, Oy Scalar Limited, Oitti taksiasema, Putkimaja, Oitti Tools Oy, Selinummi Oy, Lammin jätehuolto, toimii Tomi Haavisto, Suomen tehdaspalvelu Oy. Sataneljäkymmentäyksi, Tomi Riihimäki, Laihian urheiluautolle, Tero Riihimäki, Laihian urheiluautolle, autoon, Toyota Starlet. Saavutukset muutamia ralleja maalin, jopa pyttyjä. Tavoitteena ehjä kausi F-kappia, yhteistyökumppan, Hannun autosepät, Riihimäki Trans Oy ja Rengas Lähdesmäki. Sitten tulee lisää näitä kopalaisia, eli numero 142, Aleksi Kopalainen, Hämeenkyrön urheiluautoilta, Petri Falkendal, Hämeenkyrön urheiluautoilija. Auto on Toyota Starlet, Täppäläinen, saavutukset toivottavasti tänä vuonna hyvä sijoitus. Yhteistyökumppanit, Hineos Jari Antero, Rakinroll Oy, autokorjaamo M. Kopalainen. Olen muuten kerran pitänyt matkailuautoisia niiden hallissa, kun matkailuvaunuisia hallissa, kun se oli rallia kuuluttamassa. Ammattitaitoinen talo Siekulmalla, paljana.fi, Hämeenkyrön tarvike.fi, Enset Oy, kuljetussalainen toiminimi Kalle Numme, Neste Häijää, maidonkeräys Hannu Mäkelä, SFP Kuljetus ja Kone Oy, koneurakointi Mika Savilahti, kuljetusliike Jarmo Haapanen Oy, kuljetus Pirttijärvi, peltivälike Pasi Koskinen. Se Kopalainen oli 142 ja täällä mun listassa 143. Tässä on nyt käytäntö ja teoria vähän eronnut ja sehän on huono teoria, joka ei käytännössä päde. Mutta päästään kartalle tässä, kun katsoo tätä auton numero 144 ja siellä lukee Uuranen Sauvala ikkunassa ja kuljettajan nimi on Roope Uuranen Heinolan urheiluautoilta, kakkonen Vesa Sauvala Heinolan urheiluautoilta. Auto on Ford Escort RS 2000, teho älytön, saavutukset kaikenlaista. Tavoitteet, ensimmäinen sija voitetaan, seuraavat hävittää. Tää on kylmää kyytiä. Yhteistyökumppani kun urakointi Uuranen. PSV Rakennus Oy, Koskenmyllyn Korjuu Oy, Lemmikistore, Metsätyö, Heinolan Vuokrakone Oy, Koneurakointi Hirvikoski Oy, PT Forest, Veijo Isokortti, Pekka Wittman. Ja muuta mainittavaa, naimisissa auto sekä vaimon kanssa. No, ei varmaan ihan ensimmäinen ainoa autourheilija, jolla tällä on nämä hommat, mutta jos kummankin kanssa on väleissä, niin kyllähän siinä silloin on hyvä olla. Sataneljäkymmentäviisi. Ykkösohjaaja Heikki Koskilammi, Jalasuuden moottorikerron kautta urheiluautolle, kakkosohjaaja Kari Luoma, Etelä-Pohjanmaan urheiluautolle. Auto on Honda Civic Type R. Muutamia luokkovoittajia sprintissä, tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppanit Turva SFP, Control M Puts Oy, Vastarike, Jalaservi Sähköasennus. Autohuolto Mäkelä, Kahtrux, EP, ajoharjoittelu, ratakuljetus, Haanpään, Neste, Jalastuuli, tietoportti. Alapoint, Lautamäki Motorsport, Autorengas, Jalasen Autorengas Oy, R&D 2T, Kavinen Oy, Evelinsa Trekka Team, L5 kannassa, Eläinsäädys, Kultavälas, Jäte, Karting Shop, Keski-Ilamin kuljetusveikon, Kone, Vilponen. Ja
Ja Pohjanmaan miehet jatkuu 146 Tuomas Kamila Laihian urheiluautoilijat ja Joni Mäkinen Laihian urheiluautoilijat Toyota Starleton auto. Yhteistyökumppanit Alanen Group Oy, Rengasmesta Oy, Oy Skansolo AB, Kyreka, Maarakennus Tapio, Taksi Tytönen, Ilmastointityöt Mäki, Laitterästä Mäkinen ja Raitaa.fi. Paepperi ja Dahlin Skansolon mainos ihan komeasti tuossa lokasuojassa. Iiro Aalto, Lohjan urheiluautoilijat, Heikki Kyrölahti, Autoliitto Kangasniemi, Autotöötä, Starlet vuosimallia 1978. On kovasti saman mallinen kuin noin mukin koppaa olevat. Saavutukset lukuisia keskeytyksiä. No toivotaan, että tänään tavoite täyttyy ehjä kisa, mutta kovaa. Yhteistyökumppani Lohjan maalikeskus, Lohjan koneistamo, Synvox, Insultec ja mainit seniori ikää lähestyvät ikuiset B-junnut. Joo, sitä ei ihan äkkiä sitten nouse niin pelkästään, jos ei pärjää ja kauheasti aja, niin yleiseen luokkaan B-junnuista. Sehän tehtiin se aikanaan se systeemi sen takia, että se aina sitten niin nousi, koska jokut vaan ajo aina vaan samassa luokassa. Ja keskeyttäkään jäi ajamatta loppukisoja, että taas pääs ajaa samassa sarjassa. 149 Marko Uotila, Päijät-Hämeen urheiluautojat, Sami Rautianen, Päijät-Hämeen urheiluautojat, Forescort RS 2000 Najokki, yhteistyökumppani Lahden verhoilutyö ja Nipan Best Service, Minus Visitor, Koskivaari, Tuuli Mylly. Marko Haapasaari ja Haapsaaren seuraan Luumen urheiluautojat. Jani Metsä Luumen urheiluautojat, BMW 325i, tehoja 210 heppaa. Ensimmäinen kisa syksyllä, kokeiltu ja maaliin selvitty, luokassa 10 sakkiin tavoitteena ja Luumen rengaspalveluyhteistyökumppani. Siellä on kakkosella Rekola vetänyt pohjat. Ei, joku Rytkönen pohjat, Rekola kakkonen nuoralla, kolmannen, nelonen, Salaminen, Vitonen, Nevä, Kutonen. Eli yleiskilpailukädessä on Juha Rytkönen, toinen on Jaska nuoralla, kolmas Tero Salaminen, neli Jere Rekola, viides Joonas Kolehmainen, kuudes Samuli Nevä. 151. Ykkösohjaaja on Markko Paronen, Ainelankosken urheiluautoilijat. Kakkosohjaaja Olli-Pekka Vilola, Valkealla urheiluautolle. Toyota Starlet on autosaavutukset rallisprintissä yleiskilpailussa. Puolella SM 4, 5, 6, rallissa B-junnoissa kaksi rallia, molemmat ykkönen. Tavoitteena maaliin ja junnojen yleiskilpailu voitto. Yhteistyökumppanit Flow Plus, Big Time, TT Lasi, IH Apupak Antero, Kaaraklinikka, Laukkaja Pasi, F-Spec, Pakoputkiholta Anttila, MP Kaivuu ja muuta mainittavaa Kiito Suomu. 152 Antti Hyttinen, Joensuun urheiluautoilijat, Antti Suutarin, Joensuun urheiluautoilijat ja BMW M3. Tavoitteena pitkät pytyt. Yhteistyökumppani Vatupassi Jokihydrokoolissa on julkisuuden rakennus ja Judi. Ja sitten kun siellä on se 13 autoa tullut maaliin siellä kakkosella, niin luokittainen tilanne luokassa 1, Joonas Kolehmainen 1, Samuel Nevä 2, ero 20,7 sekuntia, Mika Krouvi 28,1 sekuntia kärjestä ja Petteri Salminen 4,42 sekkaa kärjestä. Sitten kakkosluokassa Rytkönen 1, Vihervuori 2, kun siellä on vasta tulossa lisäntävehkeitä. Kolmasluokassa nuorella Jaska 1, Teno Salaminen 2 sekkaa takana, Jere Rekola 4 sekkaa takana, Janne Eroinen 34 sekkaa takana, Jari Huhka 47,3 takana, Harri Mieskolainen, Erik Pietaren minuutti 6,5 takana. Että nyt on kuulkaa, tuo Hartola-mukkila ajetaan lujaa.
ennen kuin ne tulee tänne silloin kello 17 jälkeen. 153 Utukka Pasion kuljettaja, Nokian urheiluautoilijat ry, kartanlukija nimi, Tuokko Janne, Oriveden seudun urheiluautoilijat, Autopor Escort RS 2000, tehoa tarpeeksi näille käsille. Tässä tulee nämä Alenin ranteisiin vertaus esille tässä. Saavutukset ei ole, tavoitteena maaliin pääsy, yhteistyökumppanit. Kangasalan pumppauskeskus Oy, St. Global Boiler, ASO Metalli, Euromaster, Tesoman autotarvike, ihan pihalla sinun avuksi. Tesoman autotarvike, mun täytyy mennä käymään, oot jäänyt tommonen olemassakaan. Lauri Laine, Lolansamme urheiluautoilijat, Mika Lähtiömäki, Säkylä urheiluautoilijat, Volkswagen Golf 2.0 GTI 200, heppaa, saavutukset tulossa. Pytyt kotiin on tavoitteena, yhteisökumppanit, FST, Kirkkonumme, Porsche, Laatuauto, VV, Ekonomi, Pats, Taksi, Kimmo, Mäkinen, Hyvinkää, Kuorintuseen, Borström, Somerun säästöpankki, käydä reisi. Sami Loppi, Uudella urheiluautoilijat, Jani Andersson, Tampereen urheiluautoilijat, Ford Escort RS 2000. Saavutuksia ja täydelliset suoritukset ainoastaan lakanoiden välissä. Tavoitteet maalia pääsyä odotellessa, yhteistyökumppanit Jukka Heino 30 B. Ja muuta mainittakaa, nostakaa jos tarvitaan apua. Juurikin näin. Vanha RS 2-tonnisen lokoton, vanha koppasen Escortin 2-tonnisen lokoton lokasuojassa, mutta kyllä loko oli sinällään teippi uusi tuotanto. Tähkänen morjesta! Moro! Katso! Viime kerralla niin joudutte peruun, kun mihinkä tämä piti tulla, niin ei tavattu siellä. No niin, ei se mitään, mennään näillä. 156 Jarkko Koskeman, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, Mirko Tähkänen, Väksyn urheiluautoilijat, Auto Ford Escort, RS 2000. Tavoitteena ladulla pysyminen. Yhteistyökumppanin, Hinta Star, Mankvins, Pöting ja Väksyn varaosa. Ja mä rupesin katsoa, että tuossa on jotain tuttua. Sitten on 2 viikkoa aikaa, kun kävi, kun tää Mirko on mun asiakas. Lauri Joona, Sastamalan auto-orheilijat, Juha Saarila, Sastamalan auto-orheilijat, Autoport Focus V1600. En tiedä, mutta aikanaan Hannu Joona oli tämmönen aika pitkälinjan kokenut ratakuski, että ilmeisesti samaa sukua tai ainakin samaa sukunimää. Saavutukset jotain pieniä, tavoitteet jos maalin pääsisi, yhteistyökumppanit, Enset Oy, ITV, Partner Oy, Finbelti, Keikkyjen kivi, Vammalan tynnyn palvelu ja muuta mainittavaa, että mukavaa kilpailupäivää, niin myöskin te on muuten hieno auto. Kyllä on kuin pakasta vee. Pitkän linjan kuljettaja Pasi Laaksomaalahden urheiluautoilijat, Sami Saari Kalkkisen urheiluautoilijat ja Volkswagen Polo 1.4. Tavoitteet tulla maaliin mahdollisimman hyvällä sijoituksella. Yhteistyökumppanit Pasastara Oy, Aatohuoltomakeet Jani Apu ja Renetto Keittiö YM. Kuljettaja Venho Jesse, Salo urheiluautoilijat, kuljettaja kakkoskartanlukija Venho Mika, Salo urheiluautoilijat, Autopeso 206 XSV 1600.
160 Tervakosken urheiluautoilijoiden Tuomas Välillä ja Joonas Välillä. Auto Suzuki Swift 1.3 GTI tavoitteena päästä ehjänä maaliin. Yhteistyökumppani Putkimaja Oy, trukkihuolto Nikander Special Turning Harinen ja maatalousyhtymä Kalkka. Eli todellakin se on tämä Special Turning Harinen, joka oli aikaiselta nimeltään Toijalan autosähkö, joka toimi Valkeakoskella. Eli Harinihan se Toijalasta aloitti, mutta sitten aika äkkiä muutti Valkeakoskelle ja se oli aina inside-kysymys, missä toimii Toijalan autosähkö. Ei toimi Toijalassa, vaan toimii Valkeakoskella. Ja kun on mennyt tämä tekniikka eteenpäin, niin siellä tehdään näitä päivityksiä autojen moottorin optimointeja ja Special Turning Harinen on tämä firma tänään. Ja aika moni kuljettaja käyttää meidän asiantuntemustaan. Antti Leponiemi, Kouvolan seudun autourheilija. Kakkosohjaaja Mikko Leponiemi, Kouvolan seudun autourheilija. Auto on Ford Escort 1300 GT. Ja on satunnaisia palkintasijoja saavutuksina ja yhteistyökumppania Rockvalo. Siinä on pieteetillä kuulkaa tehty. 142. 162. Vilppu Kokko, Heinola urheilijat. Petti Koosa, Heinola urheiluautolat. Volvo 142, kakkoryhmäläinen vuosimalli 1970. H1 ikäkauden historic auto. Oi, peijoni sentään. N3 Power Rallin luokkavoitto 2013 yleensä ajettu maaliin. Hienomman kokemuksen kuljettaja kartturilla historic EM-osakilpailussa 2014 Espanjan ralli, Akropolis ralli ja Austria ralli. Tavoitteena maalia vähintään historikin kolmas sija tässä kilpailussa. Yhteistyökumppani omat takataskut huolossa toimineet kaverit Veikko Tontterikka ja Aaltonen. Et kumppanit Rosasen Ahonen ja Kaos Vilkuma. Autourilla harrastettu vuodesta 1972. Ja sitten tämmönen pitää vielä nähdä. Pitkä quattro. 163 Heikki Viljanen, Heinola urheiluautot, Antti Pellinen, Heinola urheiluautot. Audi Quattro A2. Toi autourheiluun ihan omaa sävelessä 70-luvulla, kun Mikkola Hannu lähti töräyttelemään. Yhteistyökumppani Team Tem Koivisto, MV Special Oy. 70-80-luvun taitteessa. Muistan aina sen televisiointi Ruotsin rallissa siellä jääpätkällä, kun ne lähti, niin muut jäi sutiin paikassa, kun Mikkola meni, niin ei ollut kahta sanaa, ja loppuhan on sitten historiaa. Tuon karisteautot, ne vaan niin kun käy aina vaan tuoreemmaksi. Tuoreemmaksi 164. Ilkka Karistelahden urheiluautoilijat, Janne Kukkonen, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat. Ja Ford Fiesta R2, eli tämä on näitä nopeampia, vähemmän viritettyjä, edullisempia, vaikkei kauhean halpoja autoja, mutta mikä on saanut hyvin suuren suosion. Taas on Ford aika lailla korkealla näissä autourheilusaralla. Petri Hänninen, Savonlinnan urheiluautoilla, Juha Huttunen, Savonlinnan urheiluautoilla. Opel Kadett, eli Kaisa 2.0, yli 100 hevosvoimaa, 16 venttiiliä, ykkösohjaaja kuskina. Eka kisa pitkään aikaan, noin 15 vuotta, mutta sukunimi velvoittaa vauhtia pitämään pätkänä. Luokakärkikahinoi olisi yritys. Yhteistyökumppanit MPT Kuljetus Savonlinna, kaivinkonepalvelu.fi, Paanan Peruna, riimorytmi.fi. Ensimmäinen raali, niin se on se yhdessä tuumetta sillain kai sitten, toivottavasti sopussa. No lähdetään se ekassa yhdessä raittakaa, mikä sen tietää.
166, Asko Järvinen, Padasjoen moottoriurheilijat, Tuomas Jaakkola, Padasjoen moottoriurheilijat, autoon Toyota Starlet. Saavutuksen 2014 Kaakkois-Suomen aluemestaruus B-juniorit maaliin ja hyvä sijoitus on tavoitteena. Yhteistyökumppanit Padas Sähkö, Vianori MS, Autohuolto J. Ahonen ja Padasjoen Sora. Viipuri Simo, Amina Nurheiluautoilat, Nurmela Jere, Lappeenrannan Urheiluautoilat ja BMW 325i eli E36. Hän on oikein neljoisesta mallista tehty ralliauto. Ralli BMW Renni Peltola. Antti Akaperä, Säkylä urheiluautoilat, Venla Männistö, Huittisen urheiluautoilat, Ford Escort on auto. Saavutukset ei yhtään mitään, ekaan kisaan startata. Se on uploadien paikka muuten aina, kun on ensimmäinen kilpailu. Jokainenhan se on ensimmäisen kilpailun ajanut, kun tätä Heinolasta aloittaa, niin mikään sitä hienompaa. Vuosi on alussa ja keli on komeetti tästä. Tavoitteena koitetaan pysyä aurauskeppien välissä. Yhteistyökumppani kiitos sponsoreille, huololle ja kaikille, jotka ovat olleet mukana, että tästä on tullut mahdollista. Tässä autossa on kisan näteen kartturi. Kattokaa nyt vaikka itse! Joo, itse! Ei oo ihme, että jätkä painaa lappua lattia, että vie äkkiä sen pois täältä meidän silmien edessä. Suonenjoen urheiluautoilijan Aleksi Korhonen ja Joni Karhu, Opel Corsa B. Marko Noronen, Petäjäveden urheiluautoilijat, Jouni Noronen, Petäjäveden urheiluautoilijat. Auto on BMW 325i, F-läinen. Tavoitteena kerätä kokemusta, eka talviralli, yhteistyökumppanit. Kypärämäki, Rangers, Grilli 23, Juha Poikonen ja mainosasennus. Antti Uusirauva, Honka ja Moottorikerhokanta urheiluautot, Jari Huudanmäki, Hämeenkyrön urheiluautot, auto on BMW M3 ja teho sopivasti. No niin, tässä on Paatosano virittäisä sitten sellainen, että on sopivasti, että ei ole niin kuin mennä autoa. Ja komeesti on muuten helma suojattu tuollaisella oikein ilmeisesti muotoon prässätäkään tehtyllä tuollaisella muovilla. Aika siistitti muuten tehty. Tavoitteena maaliin pääsy. Yhteistyökumppani K-Market Häijää, Juha Aromaa, F-Vac Konehuolto, Konehuolto Haavisto, Lähitapiolla ja JSH Kuljetus. Se oli kuulkaa siinä. Kiitoksia tästä.